Hiipä hei kaikille! Tässä olisi meillä jälleen Rokuelekasia tarkoitus jatkella eteenpäin. Viime kerralla koitettiin vähän turha aikaisin kolmosbossia. Kävi selväksi, että meillä ei vielä oikein tunnu potentiaalia sen tappamiseksi olevan, jotenka jatketaan tuota grindauspuolta ja linnan tutkimista muutenkin. Mutta jälkeläistä pitäisi napata Archmagea, niin suosti yöllenkään ottaan Assassini tai Paladini. Paladini heittää nyt ton Blade Ballin aina selkänsä taakse, kun siellä on kaksi vasenta kättä, ja Assassinilla nyt sitten tuon toi CIP meinaa siis sitä, että me ei nähdä tota meidän helttipaaria ollenkaan, mikä on, no, käytännössähän tuo ei ole heikko sekä vahvuus ollenkaan. Siinä mielessä kiva olla näkemättä, niin ei tuu sitten suottaa stressattua liikaa. Mutta otetaan tuo paladini, koska se kestävämpi on. Kultaa ei ole edelliseltä runilta tarttunut yhtään mukaan, koska me sitä bossia yritettiin. Ei kannata nyt sitten laittaa tuota linnaakaan samaksi, mitä se viimeksi oli. Oliko tällä jo dementtiäkin tällä mohahmolla? Ei, se on vaan tuo reitti, mikä meillä nyt on, ne. Se näköjään kysymysmerkkejä, että se mun mielestä ennen oli nuo kysymysmerkit vaan tossa kun dementtialla, jos huitovihollisen illuusiota, niin se silloin tuli näitä kysymysmerkkejä. Tai sitten on jälleen kerran unohtanut, kun ei ole tullut niin paljon pelattua kuin mitään viime vuoden puolella. Ei kannata mun muistikuviin ihan hirveästi luottaa. Elikkä ylöspäin suunta heti, kun vaan tästä jossakin vaiheessa päästäisiin. Mielellään vielä mahdollisimman hyvässä helttitilanteessa. Jop. Tuo ampuu kerran. Ei ollut sentään. No. Hetken olin huolissani, että siellä oli piikkejä alla. Eli 30 levelissä ollaan tällä hetkellä. Sinne 40 tienoille olisi. No, ei ole tarkoitus, mutta 40 rupeaa olemaan huomattavasti turvallisempi tuon bossin hoitamiseksi. 40 me ei tällä videolla ehditä. 35 voi olla ehkä todennäköisempää, mutta otetaan se mitä saadaan ja yritetään sitten taas videon lopulla sitä bossia uudestaan. Silläkin riskillä, ettei olla vieläkään valmiita. Mä en oo edes tätä paladinin abilitia, mikä tällä on tuo blokkaaminen. Mä en sitä nyt oikein muistanut fiksusti käyttää. Se on kyllä hyvä ability. Se pystyy suojaamaan ihan jos yhtäkkiä viholliset piirittää sut joka suunnalta, niin sen pistää päälle, niin se on sitten ihan semmonen täydellinen suoja kaikkia vahinkoa vastaan. Manat se kyllä sitten tietyssä pisteessä polttaa aika nopeeta pois, mutta parempi manat menettää kuin helat menettää. Elikkäs kultaa nyt vaan mahdollisimman paljon. 1 tai 2 blueprinttiä ei myöskään haittaisi ollenkaan. Me ostettiin tuossa vähän aika sitten. Yksi upgrade me taidettiin vaan ostaa. Selvitäänkö me tästä? Vielä muistan tuota Blade Wallia vaan käyttää. No jotkut arkut, mitä tällä kolmossiivissä on, niin ne onkin vihollisia, mutta nuo erinäköiset arkut, eli tuo tommonen vähän vahvistetumpi arkku plus sitten noi fairy chestit, ne ei oo ikinä heikkiä arkkuja, jotenka niitä ei kannata sen enempää stressata, ne voi rauhassa käydä poimimassa. Noitten perusarkkujen kanssa kannattaa lähteä sillä mentaliteetillä liikkeelle, että joka ikinen niistä on vihollinen. Ei käy sitten ilkeitä yllätyksiä. Testataan sitä. Noin.
Meinasin tossa äsken, että olisi mennyt tonne ylempään huoneeseen ensin, mutta olisin kuitenkin unohtanut saman tien, että siellä oli alhaalla noita turretteja. Olisin varmaan niihin sitten kuollut myöhemmin. Kaardi jälleen kerran sen verran ahtaisi tilassa, että hakataan päätä seinään, nuijutaan suoraan. Ei yritetä mitään downthrust-kikkailua. Jälleen kerran ollaan yhden osuman päässä, että henki lähtisi, jotenka vähän varovaisemmin tässä koitan hoitaa. Kritti tekee ihan hyvää vahinkoa, joo, mutta meillä ei valitettavasti nyt tällä pelailukerralla varmaankaan aihetta ole tuota kritti-chanssia ihan hirveesti ostaa. Muutenkin meillä nyt oikeastaan kaikki ne classit, mitä mä halusinkin, on hommattunut. Mä sitä Spell Thiefiä en tuu käyttää, Litsiä mä en tuu käyttää. En edes muista mitä muita siellä on. Ihan viimeisena classina siellä on sitten tuo Dragon classi, joka toimii sillä tavalla, että sillä pystyy lentämään joka ikiseen paikkaan. Mä en tykkää siitä classista myöskään. Se tuntuu myös siltä, että se ei oikein skaalaa tarpeeksi hyvin. Paras mobiilitihan sillä periaatteessa tosiaan on, kun sillä ei tarvi huolehtia mistään, kun voi lennellä joka ikiseen paikkaan, mutta sillä vaan sitä vahinkoa mielestäni saa niin paljon kuin mitä olisi tarpeellista. Mm, 2700. Nyt ollaan vähän huolestuttavan alhaisessa heltissä. Tuo huone taitaa olla itse helpompi. Mä kattelin toi oikeanpuolimmainen arkku, kun se tollain näyttikin siltä jo kauempaa, että se oli vihollinen. Mistä unohin kokonaan, että saattaa se vasemmanpuoleinenkin olla. Olinpas minä huolimaton. Assassin Hokage. Mieluummin sitten Assassini kuin Hokage tuohon kullan keräämiseen. Otetaanhan yksi tommonen kullahakureissu vielä ja sitten koitetaan vasta bosseja. OCD ja Clumsy tai Clumsy ja Electrophobia. Electrophobia. Chicken's Freak You Out toi meinaa siis sitä, että noista rikottavista objekteista, siellä on niitä uurnia ja pöytiä tuolla ja sun muita, niin niistä ei yleensä tai todella pienellä prosentilla löytyy noita helttiä palauttavia itemeitä. Nyt kun toi elektrofobia, niin se meinaa sitä, että sieltä tulee noita kanoja ja käytännössä niitä juoksee ja tekee vahinkoakin. Mutta se meinaa sitä, kun ne tappaa, niin niistä saa sitten heltti itemeitä. Joten kun mä oikeastaan väitän, että tuo elektrofobia voi olla parempi kuin OCD. Saadaan helttiä enemmän takaisin. Oliko meillä mitään aseita tai muuta, mitä kannattaisi ostaa? Mä en miekkaa kyllä enää tässä vaiheessa halua ruveta tekemään. Minkä takia meillä ei ole Silver Chesti ekuipattuna, mitä kumpaa mä oon tehnyt. Ihmeen vähän kyllä blueprinttiä löytynyt, yleensä niitä huomattavasti enemmän tulee. Tuotas noin. Sanoin, että mä en mahdottomasti näitä haluaisi, mutta jos sieltä jotain fiksua, upgradeattavaa muita abilityä tulee, niin ostetaanpa Spell Thief sen takia. Tämä on ainakin se suunta, mistä tuo Dragoni sitten lopuksi aukeaa. Elikkä tämä dreenaa manaa, kun lyö vihollisia. No, ei tämä. Kyllä tää varmaan paljon parempi on kuin minä. Mä tätä pidän, mutta mä tosiaan yleensä tykkään noista melee-klasseista. Spell Thief upgrade siitä sitten vaan tulikin. Tonni 500. Ättäkappi yhden kerran ja sitten joku armorappi tai helttiä. 4-4-5 tai 4-50, joten aika plus minus nolla. Itse asiassa varmaan kritti chance ja 2%. Se ei paljon oo, mutta ainakin rahat fiksummin käytetty. Ei muuta kuin uutta putkeen.
kerta vielä kerätään. No niin, siinä esimerkki justiin näistä kanoista, mitä täällä juoksentelee. Ton Clumsin kanssa on ehkä vähän kyseenalainen upgrade, koska mä yleensä otan sitten tahattomasti, kun mä rikon noita huonekaluja sun muita, niin mä sitten kävelen näitä vihollisiakin päin. Mutta jos mä treitistä huolimatta yritän olla huolellinen, niin ehkä siitä ei ongelmaa seuraa. Tosta kuitenkin saa yllättävänkin paljon tuota helttiä takaisin. Ottelen sieltä viholliset ensin, ennen kuin rupean tuon piikkiin ja sitten yli sen enempää hyppimään. Tulee. Piikkipallo tuosta ensin alta pois. Nyt voi jatkaa eteenpäin. Suunta ylöspäin. Mä nyt ihan loputtominkaan jaksa tätä alkumestaa enää käydä. Tuossa nyt kun kerran arkku on, niin sen mä voisin käydä hakemassa. Tosin ei oo sen arvosta, jos mä tässä nyt hirveesti osumaa otan näistä. Et niin, mä olin assassini. Mä en oo ihan kokonaan mikään mun ability mahtoikaan olla. Otetaan varman päälle, pysäytän tuossa matkalla alaspäin kertaalleen. Tämä kelpaa mainiosti. Mä viime jaksossa sekoitin tämän ja sen shrinein kokonaan keskenään. Ei noista mitään itemeitä kyllä tule. Sen verran haluan itseni taas jälkeenpäin korjata. Teille tietysti korjaus tulee päivän myöhässä, mutta mainittakoon nyt siitä huolimatta. Okei. Tämä mieluummin silti oikeastaan saadaan tuo yksi vihollinen tuosta pois. Uhotaan, aha, nyt 2% krittiä selkeästi pelasti mut tuossa. Taas yksi kanaa lähti juoksentelemaan. Tuo tosiaan siis vahinkoa tekee, vaikka tuo noin vaarattomalta saattaakin näyttää. Ihmeen paljon mulla nyt tosiaan nyttenkin ruudulla ihmeen paljon hidastusta aina välillä tuntuu tulevaan. Ihmeen paljon muutenkin ongelmia mulla tässä on ollut tätä nauhoittaessa. Mulla on videotiedostot ollut välillä käyttökelvottomia. Peli välillä jumittaa omituisesti. Sony Vegasi krässää editointiprosessissa ja kaikkea muuta. Tenka, että mä oon lähinnä vaan tyytyväinen, että jos pysyy jonkinlaisella systeemillä homma kasassa tämän videosarjan loppuun asti, niin sitten katsoo jälkeenpäin, että mitä on tehtävissä. Aivan omituista kyllä. Ei nyt voi enää mistään uudesta koneesta kyllä puhua joo, mutta ei tästä siitä huolimatta tämmöisestä pelistä vielä pitäisi näin paljon slowdownia tulla. Vähän huolimattomasti mä tässä nyt tällä hetkellä kuljen. Bossihuone olisi siinä mainiota. Voidaan yrittää tuolta sitten tämän runin päätteeksi ja koitetaan saada Hokagea sitten uudeksi jälkeläiseksi. Assassinilla muuten ei sitä, en varma lukeeko sitä erikseen missä. Oho, Tower Guardi vetää aika kovaa knockbackia. Tähän knockbackin voimakkuuteen voi vaikuttaa, kun tässäkin nyt pidän koko ajan vasemmalle päin näppäitä pois, mutta jos mä painan oikealle tolla tavalla, niin tää lähtee kun tykin suusta sen jälkeen, mutta kannattaa tuota knockbackia vastaan aina taistella. Tää menee tosiaan, tää on turastamalla huomattavasti nopeammin kuin tuolla on vähän riskialtistahan tuo on. Niin, Assassinilla on pelin paras kriittichanssi. Ja Hokagella sitten ihan tuo perusmeleen lyönti on kaikkein tehokkaa, eli ne käytännössä kyllä molemmat tässä kohtaa toimii
hyvin pitkälti samalla tavalla. Sitten kun mä oon ostanut nuo kritti-upgradeit, tai jos mä olisin jossakin vaiheessa ostamassa, sitten osta. Kaikki noi kritti-upgradeit muut kuntoon, niin sitten tuo assassini ei enää ole niin hyödyllinen, kun meillä muutenkin sitä krittejä on niin hyvin. Miks mä en muista tarkistaa näitä nyt? Niin. Se enää siinä vaiheessa niinkään hyvin sitten toimii. Mutta näin. Tässä kohtaa peliä, niin molemmat oikeastaan Depsin puolesta on aika samoissa lukemissa. Voi, vähän enemmän olisin tuolta runilta toivonut, mutta ei voi mitään. Paladinin, Assassin ja Hokage. MP ja HP toisinpäin. No. Sitten ollaan ottamatta vahinkoa, ei sinne muukaan auta. 2 000 käytettävissä. Oliko meillä vieläkään mitään? Meillä oli uusi ase. 4 damage ei kyllä paljon ole. Upgrade se silti on. Tästä tulee vaan 2 trenaa lisää. Halvempi upgrade se toki olisi. Joten otetaan nyt. Kaikki lasketaan. Niin mulla on tietysti 1 tai 5 päässä. 1 equipopin päässä olin sanomassa. Ei oo hukkaan heitetty tuo upgrade, kyllä me tullaan tässä vielä jotain muuta ekuippaamaan. Lähinnä tuosta kolmosriviltä tullaan varmaan viimeiset upgradeit, mitä tässä perusgameilla ollaan. No itse asiassa noin viimeisen sarakkeen, tai 2 viimeisen sarakkeen itemit taitaa olla ihan pelkästään New Game Plusan puolella sitten, että niitä voi edes saadakaan. Tai ehkä niitä tuota Hellin puoltakin saa, en oo varma. Tonni. 1 attack up tai health plus armori. Tai edelleenkin mennä attackin puolella, ei noin nyt. Niin tosiaan mahdottomasti tuo health ja muun kanssa auta ainakaan tämä kyseisen haamon kanssa, niin koitetaan nuijia tuo bossi mahdollisimman nopsaan, Marko. Sanoisin, että hyvin epätodennäköistä vieläkään, että mä tuun tämän videon aikana tuota bossia saamaan hengiltä, mutta yritetään kuitenkin. Näihin bosseihin aina mukava nämä videot on päättä, jos vaan mahdollista. Eli HP ja MP on nyt sitten keskenään sekoitettu. Mä voin ottaa jälleen kerran sen 1 hitin. Toinen on tappava. Hyvää vahinkoa kyllä joo tulee, mutta ei siitä hyötyä, jos en mä pääse melee-rangille. Joo. Jup. Noin tosiaan despawnaa. Kyllä nää tulee täältä pois. Ei se oo se barbari tähän pakollinen todellakaan, mutta huomattavasti helpommaksi tekee. Yritin tota Hokagen teleporttia käyttää, mutta en muistanut ulkoa kuinka pitkä kantama siinä olin, suoraan sitten tuohon tulee osuinkin. Yritetään uudestaan. Assassin, barbaari, Hokage. Pitäisikö mennä barbaarille antaa 1 yritys? Ei toi ainakaan nyt näytä siltä, että mä... Ei riitä bensa tuolla Hokagella tällä hetkellä. Koitetaan nyt sitten barbaaria vielä uudestaan. Enemmän virheitä tällä ainakin pystyy tekemään, niin se etu tällä on. Mutta kärsivällisyyttä se vaatii. Kun videon autos on päällä, niin sitähän mulla ei tietystikään ole silloin. Eli nyt en kyllä käytä yhtäkään mana pointsia tuohon chakramin viskomisen. Kyllä meidän täytyy se käyttää ihan tähän huoneen clearaamiseen. Silti yritän aina
venyttää sen käyttämistä niin pitkään kuin vaan mahdollista. Tuntui siltä, että oli aiheellista kertaalle käyttää. Mä onnistuisin saamaan tämän bossin kiemurtelemaan mahdollisimman paljon, niin se myös helpottaisi tätä liikkumista. Aina siihen ei voi niin paljon vaikuttaa. Kaikkea muuta pitäisi tällä hetkellä tehdä, kun puhua näistä kontrolleista, mutta mä tykkään tosi kovasti tässä on mahdollista justiin tämmöisellä pienellä liikkeellä niin pitää tämä hahmo jatkuvasti, vaikka mä periaatteessa juoksenkin koko ajan eteenpäin, niin mä saan tuon hahmon lukittua lyömään taakseni samaan aikaan, kun mä juoksen eteenpäin. Tuntuu ensin vähän omituiselta, mutta varsin hyödyllinen tuo kuitenkin on. Pystytään melkein täydellä vauhdilla kulkemaan koko ajan eteenpäin. Silti tekemään vahinkoa. Tää on nihkeetä, nyt on kyllä pakko. Vähän aikaisemmin olisin käyttänyt, vai osuinko mä tohon piikkipalloon tossa äsken. No, nyt on kuitenkin homman nimi se, että enempää me ei voida clearata huonetta. Ja nyt meiltä taitaa loppua. Loppu mahdollisuudet kesken. Bossin pitäisi saada vahinkoa enemmän, mutta mihinkäs tuossa nyt enää menet? Se oli toinen yritys, otetaan kolmas ja viimeinen nyt vielä. Ei toi näytä siltä, että se olisi menossa, mutta kerran vielä, siitä huolimatta. Mutta sen jälkeen saa riittää, ja jos ei tällä mene, niin meinaa käytännössä sitä, että ensi kerralla sitten vielä levuutetaan lisää. Näitten 3-5 leveli tuntuu vielä pikkasen turhan alhaiselta. Nyt vois sitten periaatteessa ruveta jo väittämään, että sitä mana-uppiakin olisi ihan fiksu ostaa. Sitä varten, että pääsis shouttia käyttämään useamman kerran. Mutta mä en sitä pidä sitten myöhemmässä vaiheessa peliä niin tärkeänä. Eli jos mä vaan saan tän alas tällä tavalla, niin en mä sitten sitä tuu ostaa, mutta jos tää nyt hirveen problemaattiseksi heittäytyy, niin ehkä sitten on aiheellista sen verran mana-uppia hommata, että saadaan pari shouttia lisää tätä fightia varten. Toisaalta voi myös vaan sitten tuota attackia nostaa lisää. Molemmat on mielestäni ihan päteviä tekniikoita. Mieluummin kohdistaisin kuitenkin se noin upgradeit tuohon attack-appiin. Tuntuu vähän semmoselta turhalta pointtien jakamiselta, jos mä yritän noita spelliklasseja sekä melee-klasseja samaan aikaisesti levuutta, mieluummin toista vaan. Ja näette, kun nämä kolme mahdollisuutta on jälkeläisestä valita, niin kyllä niistä joku aina taitaa olla sitten Paladini, Barbari, Hokage, Assassini. Sitten haluaisin hetkiseksi pistä startille peliä, koska ihmeellistä tökkimistä jälleen kerran ilmassa. Pistää ärsyttämään kyllä nyt. Näyttää olevan pois. En suostu shouttia vieläkään käyttämään. Nytten joudun. No okei, en olisi joutunut, mutta ahisti. Suotta nyt otan tällä hetkellä bossista näin paljon vahinkoa. Oh-oh. Taas yritin säästellä. Tullaan yhden osuman päässä kuolemasta. Ollaan noin yksi vai kaksi shouttia jäljellä. Täytyy ehkä vähän riskillä käyttääkin, tai vähän ahneesti käyttääkin. Paljosta ei olisi enää kiinni, mutta ei oo shouttiakaan enää. Ei. Ois tosta vielä päässyt. Kyllä se tällä menis, mutta jäätyminen on tosiasia. No, ei hakata päätä sen enempää. Otetaan ensi kerralla vielä pikkasen
levutusprosesseja ja sen jälkeen se sitten varmasti jo viimeistään kaatuu. Kiitoksia jälleen kerran seurastanne. Palaillaan ensi kerralla puuduttavan grindaamisen parissa uudestaan. Joo, ei mulla muuta tällä erää. Näkemisiin.